Heipä hei vaan kaikki katsojat. Niin, se on taas uusi aamu. Aurinko paistaa, mutta nyt alkaa olemaan semmoinen syksyinen fiilis. Kun menin aamullakin tuohon terassille kattelemaan, niin on kylmä. On kylmä, on syksyinen kylmyys siellä. Mitä mulle kuuluu? No kuuluu ihan hyvää, ei mitään sen kummempaa. Oon raivannut, niin kuin olen tässä kaksi aikaisempaakin päivää, niin tänäkin aamuna. Ja olen pelannut sitten. Hei, mä oon pelannut sen pusjamin loppuun. Sillä lailla, että ensin pelasin sen... Oho, mun näköjään joku tämmönen tarttu kätteen. Ensin pelasin, niin kuin mä oon sanonutkin teille, sen pusjamin sen toisen version. Ja se oli joku 32-33 sillä lailla, että siinä sitten luki, että emme ole vielä tehneet. Jatkossa tulee uusia ja näin. Poistin sen. Ja sitten löysin yhtäkkiä toisen tuommoisen pusjamin, jonka pelasin nyt sitten eilen siihen malliin, että tuli 100. jakso. Mä otan, oi, siinä kun valitaan, niin siinä näkyy niin kuin harmaalla seuraavia. Mä otan, loppuukohan tämä tähän 100. jaksoon, vai kun sitten siellä näkyy 101, 102 semmoisella harmaalla. Mä otan, joo, tämä jatkuu vieläkin. No, kun mä olin pelannut sen 100. jakson, niin siihen tuli kaksi vaihtoehtoa. Pelaatko tämän levelin uudestaan, 100. siis, vai... Aloitatko numerosta 1? Mut mitä? Miksi ne 101 ja 102 tuu? Sitten mä ajattelin, uudestaan tämä leveli. No, se on se sama. Mä pelasin sen uudestaan. Tulin taas siihen vaihtoehtoon. Sitten mä ajattelin, voiko se 101 olla niin kuin, että... Ykkönen? Painoin sen. No, se alkaa ihan alusta koko peli. Minä en tiedä, että olisiko mun pitänyt sitten jotakin muuta, olisiko siellä ollut joku, vaan mä kiinnitin huomioon niihin kahteen nappulaan. Nyt ärsyttää kyllä, ärsyttää hirveästi. Tänä aamuna mä menin kikkusin tuolissa istuin, niin menin poistin nyt sitten senkin pelin. Minun elämästä on nyt hauskat pelit pois. Ihan niin kuin siis kummallista, kun yritin sitten pelata jotain muuta, mutta ei mikään ole sama kuin se pusjami. Niin yritin sitten kokkeloida, niin siellä sanottiin, että siellä oli semmoisia videoita, pusjam 451. Mitä? Eli oletettavasti siellä on sitten vielä erilaisia pusjam-pelejä, tai sitten mä tein siinä virheen. No, kiva, jotkut teistä katsojista on ruvennut sitä pelaamaan. Jimiltä tuli mulle eilen. Hän on 50. siinä kohtaa, 50. levelissä. Ja nyt se on varmaan muutaman levelin pelannut lisää. Kyllä se aika koukuttava on. Niin minun pitää yrittää etsiä sitten, että onko pusjami uutta, joku toinen versio. Kun niitähän on aina niin, että jos teet vaikka jotakin, ota 3 pois ja ota 3 samanlaista pois ja näin. Niitäkin on miljoona erilaista. Niin varmaan pusjamiakin pus. Pus. Joo, pus. Pussi. Linja-auto. Tämmönen. Niin. Mä tykkäsin siitä. Se oli hirveän kiva. Eli siinä oli mun tärkeimmät asiat. Heipä hei sitten vaan. Mulla on... Aivan, olen puraissut tuonne poskeen. Siellä tuntuu, kun kielellä koittaa. Niin... Kato, kun mä puhun näin, niin se tuntuu jotenkin ikävältä. Sitten kun kielellä koittaa, niin siellä on, olen puraissut jossain vaiheessa. No varmaan silloin, kun minä kato kompuroit. Kyllä mä olin kipeä sitten illalla. Kato joka paikasta. Olavi Mäntylä laittoi sitten nukkumaan menossa mulle sitä, kun olin itsekin laittanut volttareenia, mutta se laittoi sitten, että minut voideltiin sitten joka paista. Ihan kuule kaula oli kipeä. En mä tiedä, saako siihen volttareenia laita. Laitoin. Niskaan laitoin. Selkään tälle toiselle puolelle laitoin.
Olevimäntylä laittoi minun käsivarren, sitten vielä toisenkin varuksi. Tämä ei niinkään ole, mutta tämä käsivarsi ja tämä. Mä sanoin, että laita tähän nyt ainakin, että tämä on ihan hirveän kipeä. Nilkat. Se toinen nilkka on niinku turvoksissa ja siinä on niinku mustelma. Mutta molemmat nilkat on kipeät. Ja polovi. Että kyllä mä niin kipeä. Ja sitten pään särky valtava. Se jotenkin juontaa tästä näin siitä kaatumisesta jollain lailla, kun nämä joka paikka on, niin aivoihin ottaa. Mutta sitten meidät kutsuttiin illalla, me käytiin, oltiinkohan me 6, olisiko vaikka 8:30 tai 9, oltiin 3 tuntia varmaan kylässä, semmoisen Helena ja Heikin luona, semmoisia paikallisia eläkeläisiä, oikein ihania ihmisiä. Käytiin siellä kylässä niillä sitten. Oli tosi mukavaa. Naurettiin paljon ja juteltiin kaikkia asioita. He rukoili meidän puolesta ja kaikkia tämmöistä. Ja muutenkin rukoilivat. Niin kuin. Se on niin ihanaa. Ihania ihmisiä. Ja sai nauraa paljon. Että siinä meni meidän niin kuin eilisilta. Kokonaan. Kylläpä tämä nyt tuntuu. Tosi paljon ärsyt. Kato niin kuin, onko mä lihonnut sisäänkin päin? Ei riitä, että naama turpoaa ulos, niin se vissiin turpoaa tuonne sisäänkin ja jää aina hämpään väliin. Voi jee. Niin, se oli se. Mä tänäkin aamuna ajattelin sitä. Kato, valurautapan. Sellainen ihminen, joka siellä osaa käyttää valurautapannua, paistinpannua, niin neuvokaa minua. Kato, kun joitakin vuosia sitten minä ostin sitten, että kun kaikki sanoo, että valurautapannu on kaikkein paras pannu ja ikkuinen. Sen minä ymmärrän. Mä haluaisin tulla sinuiksi tämän valurautapannun kanssa. Minä olen ymmärtänyt, että siihen pitää polttaa rasva. Ja sitten niin kuin öljytä sen jälkeen, kun on pessy, niin öljytä hyvästi. Näin. Ja sitten paistaa niin kuin rasvalla. Joku sanoo oikein silavan siivua, mikä se on sijaan siivua, mitä sellaista silavaa, niin semmoisella oikein voijalla ja näin. No semmoista meille ei ole koskaan ostettu, että pitääkö semmoista ruveta ostamaan. No kumminkin. Kun se tarttuu aina. Että mä oon nyt yrittänyt 3 kertaa. Kato silloin, kun tein sitä keittiöraivausta, sitten se löytyi sieltä perimmäisestä nurkasta. Ja, mutta en tätä viiti pois laittaa, kun tämä on maailman paras. Eikä tuu, kato, nekin, mitkä me oltiin ostettu viimeiset pannut, jonkunlaiset. Niin niistä on, kato, vaikka minä hellästi katon näin. Näin, pese, hinkkaa jotakin. Niin siitä on, kato, keskeltä palaa pois sitä pinnotetta. Mä haluaisin päästä sinuiksi. Valurautapannun kanssa. Niin te, jotka osaatte käyttää, laittakaa ihan yksityiskohtaiset ohjeet minulle, että miten minä paistan sillä, miten minä huollan sen. Olen ymmärtänyt, että tiskiaineella sitä ei pestä koskaan. Eikä nyt varmaan tiskikoneessa missään nimessä. Mutta se, että millä lailla minä saan, että siihen ei tartu. Esimerkiksi paistoin eilen ihan edellispäivän makaroneja, siinä lämmittelin, siinä paistin. No, pohjassa kiinni niin kuin lujaa. Kyllä sen saa sillai tosi helposti pois, kun laittaa likkoon sitten paistamisen jälkeen. Kyllä se siinä liossa irtoaa. Ei ole siitä kiinni, kyllä se irtoaa. Mutta siinä paistaessa haluaisi kaikki ne ruuat syödä. Mutta kun ne tarttuu. Mitä muuta minä paistoin edellispäivänä? Jotakin ihan niin kuin jauhelihaa tai jotakin. Sinne vaan jää, kato se, ruskistuu sinne minun pohjaan. Sitten ei minun pohjaan, vaan pannun pohjaan. Mitähän muuta? Minä olen nyt 2-3 kertaa mä olen tehnyt ruokaa sillä, yrittänyt tehdä. Silloin aikoinaan yritin paistaa lättyä sillä ja en osannut. Niin nyt te, jotka olette ruokakuruja ja keittiökuruja, niin auttakaa minua, kun minä haluan käyttää sitä pannua. Niin.
koska se on ikuinen. Kyllä. Se on varmaan tosi alkeellinen asia, mitä minä en vaan ymmärrä. Kun mä en ole keittiökuru, niin auttakaa minua. Oliko se eilisiltana? Ei, se ei voinut eilisiltana. Toisa iltana, kun minä olin alkanut silloin päivällä sen hirveän kato tavaroiden kaahimisen. Että nyt kaikki tavarat pois täältä, mikä on ylimääräistä. Jaha, joku soittaa. En minä muista enää, mihin minä. Tuossa tuli puhelu välissä. Olavi Mäntylä soitti. Puhuttiin aika kauan, niin eihän minä muista edes, että mistä me puhuttiin äsken tässä. Mistä minä puhuin? Aika mahoton tässä nyt ruveta jatkamaan, kun ei tiedä, mistä minä olen puhunut. En kerta kaikkiaan muista. Mistä mä olisin voinut puhua? Niin, siitähän minä puhuin siitä. Taikka aloitinko minä puhumaan siitä, kun olin aloittanut sen raivauksen, niin sitten iltasella katsoin TV:tä, niin sieltä tuli taas himohamstraajat, ei meinaa löytää sanaa, himohamstraajat. Ootteko kattonut? Siinä oli sellainen oliko nyt sitten minun ikäinen tai jotenkin nainen, joka asuu, niillä ei ollut lapsia, mutta asuu miehensä kanssa siinä sitten asunnossaan tai tämmöinen omakotitalon tapainen. Se oli sitten ihan mahdottomasti hamstrannut sitä tavaraa. Voi että minkälaiset kämppät, voi hyvää päivää, minkälainen kämppä niillä on. Se oli itse ottanut yhteyttä sinne TV-ohjelmaan, että tulukaa raivaamaan hänen kämppää, että se on mennyt nyt liiallisuuteen. Ja ne tuli sitten ja kahtovat sinne ja siinä oli sitten tämän naisen veljen vaimo oli mukana siinä. Ja veljen vaimo oli jo aikaisemmin antanut heille. Nyt en muista, että oliko $12,000 tai jotakin. Sitä varten, että tämä päähenkilönainen tillaisi siivoojan sinne raivaamaan sitä. No ne oli käyttänyt sen ihan muuhun sen rahan. Kyllä se on ihmisellä raskasta tuo tavara. Minä olen sitä mieltä. Mitä vähemmän tavaraa, sitä onnellisempi ihminen voi olla. Koska ei ole semmoista rasitetta. Ei ole tavararasitetta. Jotenkin minä ajattelisin niin. Mulle tulee puhdistunut olo, kun mä siivoan tätä kämppää tavaroista. Tosi puhdistunut olo. En tiedä, mitä te ajattelette tavarasta. Ajatteletteko te, että on kiva, kun on paljon tavaraa? Mä en ole sillä, että enkä ikinä mene siihen minimalismiin asti, että ei niinku mitään tavaraa ole. Mutta että kun pääsis siihen, että vain tarpeellinen ja sellainen, joka tekee minulle hyvän mielen, eli kaunis tai joku semmoinen tavara, josta on niin kuin muisto, ihana muisto. Mutta kaikkea muistoa ei voi säästää. Minä olen jo laittanut siis, ja nytkin laitan jotain, joista on muistoja. Mutta kaikkia muistoja ei kerta kaikkiaan voi ihminen säästää. Ihmisen pitää päästä siitä muistojen keräämisestä tavallaan niin kuin, että olen saanut siltä tämän tavaran. Mutta kun en tee sillä mitään. Ja sittenkö se voi olla vaikka vuosikymmenien takaa se tavara? Vieläkö minä sitä muiston takia säästän? Jokainen miettii tämän asian omalta kohdalta. Minä mietin sen niin. Minulla on niin kuin kuolema lähempänä kuin monella teistä. Ja en halua, että minun lapset joutuu kärsimään siitä, että minä olen kerännyt elämässäni paljon tavaraa. Ja varsinkin lapset asuu kauempana, niin nekö sitten kulkee täällä
tyhjäämässä. Joku ajattelee, että se on surutyötä se tyhjääminenkin, mutta mä taas ajattelen niin päin, että surua on ja surussa pitää jaksaa. Pitääkö sen surian vielä raivatakin? Toisen roskia, toisen semmoisia tavaroita, millä ei ole mitään virkaa. Minä en halua, että minun lapsille jää semmoinen kuva minusta, että vitsi se säilytti roskaa. Niin sitä minä teen sitä työtä nyt. Joo. En tiedä, ollaanko samalla aaltopituudella vai ei. Jokaisella on se oma mielipide tästä asiasta. Niin. Ja koska tämä on roskajakso, niin halusin esitellä teille. Tämähän on hirvittävän mielenkiintoista. Te tuskin pystytte olemaan ilman, että näette nämä. Niin kun tuossa raivasin, niin ensinnäkin tuli tämmöinen pussi esiin. Ja minä tätä katsoin, että mikä tämä pussi on. Niin tämä on yksi raivauspussi ollut joskus. Meillä on tapana apukeittiön pöydällä, siinä apukeittiön kodinhoitohuoneen pöydällä on semmoinen taso. Siinä meillä on niinku 4 pyykkikoria, että sinne saa niinku aina yhdessä yleensä on pyykkiaineet. Ja joskus on siinä yhdessä laitimaisessa on niinku nyt oli reppuja. Elekää nyt tippuko. Yeah. Niin tämän minä sitten löysin sieltä yksien kahden pyykkikorin välistä. Tämä pussi sisältää kaikkia, mitä minä olen kerännyt, koska meillä on semmoinen tapa, että jos tulee joku esine, tämmöinen esine, mille et tiedä varsinaista paikkaa, niin sitten käy työntämässä sinne pyykkikorien väliin, siihen tasolle. Ja sitten minä olen joskus kauan sitten tutkinut, täällä on vanha tämmöinen, mikä se on se moottoriimuri, tämä on niin kuin vähän rikkinäinen pyörylä. Täällä on myös oikein täynnä hiuksia ja likainen ja rikkinäinen. Täällä on myös. Sitten on muovipussi, joka on pantu solmuun, koska siellä on pieni ruuvi. En tiedä mihin liittyvä, mutta tämähän toki kannattaa näin säilyä. Joo. Sitten täällä on tämmönen. Mikä kumituluppa? En tiedä. Sitten täällä on näitä tämmösiä kivoja säilyttää. Mistä tullut? Niin niitä on useampia täällä pussissa. Sitten on tämmönen. Onko tämä jostakin kellosta tai jostakin hanska tämä naru? En tiedä mikäli. Joo, näitä oli monta tällaista, näin tällaista valkoista. Sitten on tämmönen naru. Mistä on tämmönen tarranauhallinen? 2 kappaletta. Näin. Tuommoiset johonkin kuuluu. Mistä on tämmönen näin? Heti jos tulee mieleen, mistä on, niin sanokaa, niin minä lähetän. No ei, en kyllä rupea lähettämään. Sitten täällä on siihen robottimuriin muitakin tämmöisiä osia. Mutta mikä tämä on? Mistä on tämmönen väännin? En tiedä. Entä mikä tällainen on? Tuleeko mieleen? Tippuu. Sitten on tällainen näin. Kato, kätevä säästää. Voi tarvita joskus. Jostakin on tämmönen nappula lähtenyt irti. Hirveän kätevä säilyttää sitä. Joo, tämän tyyppisiä. Ja yksi kappale nappi. Yksi kappale nappikin on täällä, että kyllä kannattaa tämmönenkin säästää. Mutta mistä tämä on? Tämähän tästä vasta hauska onkin. Siinä lukee, että Air Sense. Voisiko tämä olla mun moottorinaamasta, avaruusmaskista? En tiedä. Mutta mikä lie? En tiedä. Koetteko, että kovinkin on oleellisia? Mitä? Mutta tämmöisiä me säästetään, kato. Hyvin tarpeellisia.
En tiedä, milloin tulee käyttöön, mutta tätä sitä sitten ihmetellään. Mutta pannaan tuo sivuun. The pointti. Romunkeruusäile. Tämä on alun perin. Minä en pysty tätä koko aikakaan pitää teille näkyvissä. Mä joudun laittaa sen tänne pöydälle. Alun perin siellä on ollut ompelutarvikkeita. Nyt minä voisin sanoa, että ensimmäisessä on sekä hakaneuloja että ompeluneuloja sekaisiinsa. Eivät ole ennen olleet sekaisin. No täällä on sitten hakaneuloja ja sitten tämmöisiä avaimenpidikkeitä, jossa on tämä kolikko sinne kärryynkin. Joo, niitä on useampi. Sitten täällä on myös tällainen. Ja nappeja ja nasta. Kato, eikö kätevä? Ja täällä on myös tällainen. Kato, että saa avaimia laittaa. Hirveän tärkeitä asioita. Mitä sitten on? Yksi nappi ja yksi hakaneula. Nuppineuloja en tarvitse ollenkaan. Nämä on semmoisia lyhkäsiä, jotka on tarkoitettu ilmoitustauluun. En minä näitä tarvitse. Tavallaan semmoisia nastan tyyppisiä, mutta sellaisia lyhyitä. No sitten, täällä on pieni puinen pyykkipoika. Oikein pieni tällainen, mikä tämä on, ruuvimeisseli. Kuusiokoloavain. Mä luulen, että nämä on ollut johonkin tämmöiseen, silloin oli joskus sellaisia, tiettäkö, käsillä, sormilla leikittiin näitä rullalauta ja tiedättekö mitä mä tarkoitan. Niihin oli, että voi vaihtaa renkaat ja näin. Mä luulen, että nuo oli niihin. Mutta sitten kaikista tärkein, mitä täältä löytyy, niin on tämmöinen risti. Tämä on se tärkein. Tämä minä haluan säästää. Noin. Hyvin mielenkiintoisia. Kyllä teitä kiinnostaa tämä jakso. Vieläkin on kulkusia. Vaikka mä panin jo poiskin ison asian tuota. Mitä sitten löytyy? Näitä klemmareita kaiken kokoisia. Tämä on minun lapsuudesta. Tämä on minun äitin elämästä. Tämä on tosi vanha. Tämmöinen niinku paikka, että voisi, ei nyt ihmiseen, mutta tälleen. Tämä on, niin kuin mä muistan, että mun äitillä ollut. Silloin kun mä oon ollut tosi pieni, että hänellä oli kaikenlaisia tuollaisia kuvioita. Sen tietenkin säästän. En tiedä sitten, kuka sen tulee sitten joskus käyt. Nappeja muovipussissa. Ollut varmaan jossain vaatteessa, että voit laittaa jemmaan. Aivan tyhjä laatikko, yksi kappale. No sitten kolme laatikkoa on tällaisia, kato, verhoknipsuja. Yksi, kaksi, on niitä pyörylöitä, valkoisia, mustia, toisessa on valkoisia, joo, ja täällä on sitten, joo, niitä pyöry, missä on ne mustat tai valkoiset pyöreät. Niitä on kolme laatikkoa, koska me emme ole tarvinneet niitä. Vaikka totta kai ne kannattaa säästää. Nappeja ja yksi iso tämmöinen avaimen rengas. Nappeja. Nasta, yksi kuula, ja sitten muumi, ja toinen tämmönen, tällainen tuota, jostakin, mistä lie irronnut muumi. Jonkun sortin koukku. Hetkinen. Ettei tämä ole sen roopeanka. Mistähän tämä? Ei kun tämä on katkennut jostain. Kato, tuolta on katki. Näyttä, onko roopeankalla käsi? Nyt on pakko vilkasta. Ei. Se on siitä. Mitä ihmettä? Onko se tässä? Kato. Minun pitäisi se liimata ilman muuta. Se on siitä irronnut. Kuinka mulle tuli mieleen, että tämä on roopeankasta? Mä paan sen tuohon ja minä liimaan sen. Tämä on yläkerran lampun
keskiöruuvi. Se on tässä. Mutta ihan oikeasti, mihin niinku, sitten täällä on tämmöisiä nappeja, joita mä oon irrottanut jostakin vaatteesta. Mitä varten? Sekasikiölaatikko. Hotellista vanha kulunut kengänkiilloke. Tämmönen rullaheijastin. Näitä on paljon, näitä tällaisia. En minä näitä tarvitse. Sydän. Tämä voisi laittaa johonkin lahjaan, panna sillä lailla eteenpäin. Jostakin luukku. Tämmönen, mikä tämä on? Tämmönen moni. Tämä on niinku vanha sillä lailla, että minulla tämä on ollut niinku nuorena. Joo. Mutta sitä paitsi täällä on toinen samanlainen. En tiedä, kenen tuo. Niitä minä en tarvitse. Päiväkirjan lukkoja. Ei täällä ole vaikka mitään hammasharjaan. Tää on ihan täynnä. Mistä tämmösiäkin kato? En tiedä. Ihan hirveesti. Täällä on vielä paljon, mitä minä en jaksa näyttääkään teille. Mutta käydään nyt kaikki laatikot läpi. Täällä on se minun hammas. Oikeesti tarttenko minä sitä? En varmasti, eikä perilliset ei missään nimessä halua sitä nähdä. Joskus aikoinaan saamani tämmönen kaulakoru. No sitten tämmönen. Kautta aikain on säilynyt tällaista. Jostakin on tämä. Tämmönen niin kuin purkin kansi tai... Mulla ei ole mielikuvaa, mistä tää on. En minä muista. Ja sen takia se pitää säästää, että joskus varmaan ehkä tulee selville. Täällä on mun äitin tekemä rusetti. Se teki useampia tämmöisiä rusetteja. Kun se teki näille 5 ensimmäiselle lapselle, niin tosi paljon neulo tämmöisiä juhlavaatteita, että valokuvaan voi tilata. Se teki monta tällaista, ja tämä on ollut ylimääräinen. Että se on niin kuin vaatteessa tolleen. Mutta se on semmoinen. Muisto sekin, mutta senkin voisi antaa eteenpäin. Pyyhkeistä koukkuja, näitä, Finlaysonin, tällainen, onko se poronsarvesta tehty. Ja näitä on kans taas lisää. Nää on kato noista tankotelineistä, mitä ne on niitä rekkiä, niin niistä niitä nipsyjä. Täällä on minun... Piilotan entisen sukunimeni, vanha työpaikka. Sellaisia siellä on. Oikeesti, ihan oikeesti. Säilöttekö tämmöstä? No sitten täällä on järkevää. Täällä on mittanauhoja ja ompelukoneen teriä ja sukkapuikot ja tämmöstä näin. Tää on se ainut tärkeä niin kuin, en mä tiedä onko se tärkeä, mutta... Semmoinen oleellinen. Mutta esimerkiksi näitä. Näitä on paljon. Silloin kun on ollut työelämässä, niin kyllä silloin kauan sitten, kun oikeastaan niin kuin kaikki oli sinne paperille, että kyllä vaikka tietokoneella tehtiin asiat, niin kaikki tilaukset ja tilausvahvistukset ja kaikki tämmöiset näin, niin tulostettiin paperille. Ja sitten aina, että kun tuli lisätietoa, joku tärkeä sähköposti siihen liittyen uudistettiin sitä tilausta tai tällainen. Ja sitten kun vielä laskutettiin, niin lasku tuli aina päällimmäisesti. Sitten jossain vaiheessa niitattiin, mutta jossain vaiheessa, kun se oli vielä kesken, niin laitettiin näitä. Näitä tarvittiin siellä kansiossa paljon. Eihän sitä nyt enää sillä lailla, eikö ne ole melkein tietokoneella kaikki. Kuka nyt niitä enää tulostelee? Joku voi tulostella, mutta no ihan turhia. Mä voisin antaa ne jollekin taas siihen samaan läjää. Tää pitäisi tyhjätä tämä laatikko ja laittaa siihen samaan läjää, jos joku haluaa. Laittaa nuo kaikki tommoset niin yhteen ja samaan. Semmoiseen minikrippipussiin. Niin. Sellainen roskajakso oli tällä kertaa.
Kunnioitan teitä, jotka jaksoitte katsoa minun roskani, taikka muistoni, mitä ne on. Siis käytännössä mä saan tuon lokerikon aika tyhjäksi, kun mä jätän sinne vaan ne, mitä mä tarvin. Että turhaa mä säästän tuollaisia, niin kuin esimerkiksi nuo nipsutkin, niin... No tietysti, että jos lapsilla on semmoinen koti, jossa tuollaiset rullanipsut menee, niin sitten voisi antaa, mutta ei niillä ole. Ei niillä ole semmoinen koti. Niin joku voisi tarvita. Voisi vaan laittaa nuo nipsut siihen ja ota pois mennessäs. Niin, varmasti menisi. Joo, mutta nyt käydään läpi se tämä juttu. Muistatte, mikä tämä juttu oli? Ääntä ei tuu millään lailla. Nyt katsotaan, mitä te olette... Onko mä kirjoittanut ne ylös? Siis ei ollut Olavi Mäntylän sukka, ei pehmonen iso noppa, ei pehmonalle, ei pehmolelu, ei kaulahuivi. Missä minun kynä on? Where are you, kynä? Katsotaan, mitä te olette nyt arvuutellut eilen. Tiina Vilponen. Siellä on Nessu Nenäliina. Ei ole. Ei Nessu Nenäliina. Onko vielä muuten Nenäliinojen nimi Nessu? Se oli silloin aikoinaan. Niiden nimi oli Nessu Nenäliina. Sitten Lakujoensuu. Olisiko mysteerilaatikossa sormikkaat? Ei sormikkaat. Sitten katsotaan lisää. Marita Hänninen, olisiko metallia se esine? Ei metallia. Katsoin se, että sehän voi olla mitä vaan, jos on niin iso, ettei mahdu heilumaan. Juuri näin. Mutta ei ole kuitenkaan metallia. Hippirondakin, että onko sormikas? Ei ole. Onko siinä pumpulia? Onko se asuste? Ei asuste. Nyt mun pitää tarkistaa tuo pumpuliasia ensin. Noin. Ei pumpulia. Sitten Mahatma Mami sanoo, että pumpulipussukka. Ei ole pumpulipussukka. Sitten Anne Punatulkku sanoo, että onko se materiaali paperia tai pahvia. Ei paperia. Ei pahvia. Ja sitten Riitta Juvonen, olisiko paperi esimerkiksi koulutodistus? Ei. Ei todistus, ei paperia. Onko täällä vielä jotakin? Emmi, olisiko vessapapirulla? Ei veskipaprurulla. Tai nenäliinoja? Ei nenäliinoja. Nyt sanon sillä lailla, että siellä on kaksi arvannut tosi lähelle. Tosi lähelle. Ja jouduin siinä yhteydessä myös tarkistamaan jotain sieltä, kun piti vielä tarkistukseksi katsoa, että oliko se nyt sitä vai eikö se ollut sitä. Nyt vielä arvaatte, olette tosi lähellä. Joo, mutta laitan tuolta, löytyy tuommoinen nappi, tuossa oli tipahtanut. Hei, mulla on tässä pöydällä vielä jotakin, mitä mä ihmettelen. Mikä tämä on? Mistä tämä on? Millä lailla? Tämmönen luukku. Jos joku tietää, mikä tää on. Se oli meidän keittiökaapissa ja mä en ymmärrä, mikä tämä on. Ja sitten tällainen löytyi. Mistä tämä on? Kun mä ensimmäinen ajatus oli, että
onko, kun meillä on semmoinen muovinenkin kaulin, ja siellä on lukko siellä päässä, että onko tämä siitä, mutta ei ole. Tämä on niinku, siinä on kierteet. Mistä tämä on? Nekin oli tuossa pöydällä. Okei, mutta ei muuta tällä kertaa. Heipä hei!